hyvät rockin ystävät. Tampereen kaupunki toivottaa tervetulleeksi yhden Suomen suurimmista ja merkittävimmistä rockfestivaaleista. Rockfest saapuu Tampereelle 5-7. Kesäkuuta vuonna 2020. Tapahtuma järjestetään uudella Särkänniemen tapahtumarannalla. Tämä takaa, että Tampere on kansainvälisesti ja kotimaisesti kiinnostava rock-kaupunki. Iloitaan ja rokataan yhdessä. Rock, musiikki ja tapahtumaelämykset tekevät hyvää. Nähdään Tampereella kesän ensimmäisenä viikonloppuna. Tervetuloa.